No niin, nyt on montakohan tuntia nyt on sinun maalin tulosta ultrasta. Ja 6 mä tulin maaliin, mutta mulla ei ole kelloa, mä en tiedä mitä se nyt on. paljonko sinun tämän päivän voittoaika oli? 10 tuntia 58 minuuttia jotakin sekuntia, mä en tiedä sitä tarkkaan vielä. Minkälainen sun juoksu oli tänään? Se oli hyvä juoksu. Mähän olin valmistautunut 130 ja se oli pieni järkytys eilen illalla kuulla, että lähdetäänkin sitten 86, koska meni suunnitelma uusiksi ja nyt piti juosta kovempaa. Niin se vaikuttaa sillä tavalla, että ensimmäinen ajatus on se, että sinne pääsisi niinku helpommalla, mutta ei se välttämättä ole niin, koska nyt mä halusin sitten juosta kovempaa ja oli uudet tavoitteet ja se muutti kisan luonteen täysin. Tuliko siinä uusia haastajia sitten, kun se matka lyheni ja kovempaa vauhtia, niin millä tavalla se muutti? No mä tiesin, että Päätalon Saara on kova vastus, että on sitten kyseessä 130 kilsaa tai 86 kilsaa, mutta mä en oikein tuntenut näitä 86 ilmoittautuneita naisia, että mä en oikein osannut sanoa siitä. Millä tavalla sitten? Ja miten on muuten, että nyt kun siinä oli kuitenkin tässä monenlaista yhteiskilpailun voittoa, että sen kun me meni niitä luettelematta, niin koetko sinä, että oliko sulla luotu oma taktiikka vai lähditkö sinä osaltaan vähän seuraamaan muita, mitä tapahtuu ja ikään kuin kamppailemaan naista vastaan? Mulla oli sillä tavalla helppo tilanne, että mä olin jo tullut 2 kisassa maaliin, että mä tiesin, että jos mä pääsen maaliin tämän viimeisen, niin mä voitan tämän Ultra Trail Tourin. Tavallaan lähdin niinku varmistelemaan maaliin tuloa, mutta se ei pelkästään riittänyt. Sitten matkan aikana nälkä vähän kasvoi ja oltimme luotu vähän tavoiteajatkin, että se voisi olla jotain 10,5–11 tuntia. Ja just siihen 11 pääsin, että mä oon todella tyytyväinen. Että en osannut arvioida mihin aikaan muut naiset juoksivat, mutta kyllä se matkan varrella tuli mieleen, että olisi kyllä huikeeta, jos... Että olisi huikeeta kyllä, jos voittaisi tämänkin. Ja nyt tuli sitten kaikki, että mä oon aika sanaton, että mä luulen, että mä tajun tämän vasta sitten myöhemmin. Epätodellinen olo. Ootko sä aiemmin ollut täällä Vaarojen maratolla? Mä olin viime vuonna ja mä juoksin vaan sen 43 silloin. Ja oli hyvä kokemus ehdottomasti. Ja nyt sitten tää on eka kausi, kun mä oon nyt juossut tätä Suomen ultraa, että oon mä kyllä aikaisemmin juossut tuolla vuorilla Alpeilla niin muutaman ultrakisan. Et siinä mielessä ei ollut ihan uutta, mutta Suomessa se oli uutta tää ultra. No, mitäs nyt pöytä on putsattu tältä vuodelta? Onko ensi vuodelle uusia suunnitelmia? Ei ole vielä. Mä hengähdän ja mietin ja on joitakin suunnitelmia, mutta niistä sitten vähän myöhemmin, kun on vähän ehtinyt niin kuin laskeutua tästä fiiliksestä. Kyllä, täytyy välillä nauttia. Tuleeko tälle vuodelle vielä jotain? Ei, mutta mä voin tietysti mainita, että mä oon mukana järjestämässä semmoista Sysikallio 100 juoksua, että en itse osallistu, mutta se on tämmöinen vuoden pimein ultra-tapahtuma, pikkujoulujuoksu tuolla Espoossa. Siellä mä oon sitten järjestelypuolella. Kyllä. Vielä kerran onnittelut sinulle tästä pöydän putsaamisesta ja mikäli ensi vuonna jatkat, niin onnea sitten uusiin. Kiitos. Ja ylipäätään uusiin haasteisiin.